Tervetuloa takaisin Geometry Dash -pelin pariin, ja tänään me pelataan teidän katsojien tekemiä tasoja. Ai että, tässä tulee mahtava video, mutta katsotaan ensimmäisenä, että kuinka monta tasoa te ootte tehnyt mulle. Jännitys tiivistyy ja... rauha! Oi että, täällähän on näitä vaikka kuinka paljon. Vielä jatkuu vaan. Mitä Seppoa? Oi että, te ootte ollut ahkeria. Kiitos kaikille, jotka ootte tasoja tehnyt. Ensimmäisenä tasona meillä on Juho Flow haaste. Sen on tehnyt Frantu 123. Nyt pelataan. Oho, oi vitsi, oho. Seppoa tää äijä tulee tänne. Mikä markkinointi hyppäsi oikein? Pois, mene poikkeen mun pelistä. Oh, okei. Okay. Rauha on muuten ihan sika nätin näköinen taso. Oi rauha, oi vitsi, mitä? Ei Seppo. Sieltä, oi tää on mitään ihmettä, se menee väärinpäin. No niin, nyt saatiin hiiri hommattua. Tää tekee tästä vähän helpompaa. Rauha, oi vitsi, mitä? Seppoa, oi että. Oi vitsi, mikä siellä oli, kun näkymätön. Oi että, sieltä luiskahtaa tolleen noin ja... tilatkaa Juho Flow sieltä, come on! Pistä keikkaa. Oli kyllä aivan uskomattoman upea taso, mutta oli kyllä vaikea. Mulla meni 103 yritystä tähän. Oli kyllä ihan sika upea taso. Tää ansaitsee kyllä ehdottomasti tykkäyksen. Ja hei, jätäpä kans videolle tykkäys, jos haluat lisää Geometry Dash -videoita. Jos me saadaan tällä videolle 1200 tykkäystä, niin mä alan heti kuvaamaan 3. osaa. Okei, mutta ei muuta kuin sitten vaan seuraavaa tasoa kohti. Tän nimi on ihan vaan Juho Flow ja sen on tehnyt Emppu 1000. Ai että, katsotaan että mitä on luvassa. Alright. Oi, mitä Seppoa toi oikein? Oi, tää on tämmönen hämäys. Mä en tiennytkään, että niinku Geometry Dashissa on tämmösiä liikkuvia palikoita. Oi vite. Oi Seppo, miten tuosta ihminen vois päästä? No niin, sieltä luiskahtaa tulee noin. Rauha, mitä ihmettä? Oi, kolmospikki. Oi, mitä ihmettä? Sieltä. Oi, vitsi, mitä? Ja sieltä tilatkaa Juho Flow. Kyllä, aivan oikein. Oi, että. Vau, mitä Seppoa täällä tapahtuu? Mitä rauha? Oi, hyvänä aika. Mitä? Vitsi, mitä täällä oikein tapahtuu? Ja sieltä, oi että, vau, mikä taso. Kyllä, tilatkaa kanava niin kuin Emppu 1000 sanoi, ja tää ansaitsee kyllä ehdottomasti tykkäyksen. Vau, toi loppu oli kyllä timanttia, aivan timanttia. Okei, sitten meillä on jälleen Juho Flow nimellä taso, ja tällä on tämmönen harmaa arviointi, eli se onkaan ilmeisesti sitten niinku semmonen aavemainen taso, vai mitä toi meinaa? Okei, sitten ollaan täällä asian ytimessä. Oi rauha, mitä täällä oikein tapahtuu? Mitä Seppoa? Oi, Seppo toi lenti tonne ylös. Mitä? Löysinkö mä joku salaisen reitin ilmeisesti? No niin, ja sieltä. Yes. Come on, oi, sitten lentokohtaus. Oi, ja sieltä. Moi, oi että, ja mä näköjään unlockasin tommosen keltaisen värin. Rauha. Ai että, kyllä, tykkäystä tällekin tasolle. Oi että, Emppa 435. Oikein upea taso. Juho Flow on boss. No nyt on kyllä pisteet tosta nimestä. Ai että, Vaino 16 on tehnyt tämän. Rauha. Katsotaan sitten, mitäs tää pitää sisällä. Oi Seppo, mitä mä oikein täällä näen. Oi. Sieltä. Ui, ja luiskat tolleen oikein hienosti. Ja sitten, oi, mitä ihmettä täällä oikein. Mitä mä lennän tonne taivaaseen? Toi vaan tulee sinkoilee paikasta toiseen, oi että. Sitten taas tänne ja oi että. Täytyy kyllä sanoa, että on nätti taso. Mitä tästä oikein muka pääsee? Mitä ihmet? Mitä mun pitää tehdä? Mitä? Toi on ihan mahdoton. Mitä Seppoa täällä oikein tapahtuu? Miten tosta muka pääsee? Ei, hyvänä aika. Miten tosta pääsee? Mitä mä en ymmärrä? Tässä on joku salainen reitti jossakin. Miten tää? Mitä ihmettä? Ei tosta pääse yli. Ei tosta pääse yli. Tää on ihan mahdoton. Miten tosta muka pääsee yli? Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Ei hyvät hyssykät sentään. Nyt tässä joku juksuttaa kyllä jotakin. Ei tosta ei pääse läpi. Tajutteko te, mikä tässä on ideana? Ei tosta niinku mitenkään. Mitä mun pitää muka tehdä? Ei, hyvänä aika. Ei, tuo oli ihan mahdoton. Ei tuosta päässyt läpi. Juho Flow on boss. Se on kyllä upea tason nimi, mutta ei tätä pääse läpi. Okei, no pelkästä nimestä niin tää ansaitsee kyllä tykkäykseen, mutta ensi kerralla niin tee tasoa, mistä niin kuin oikeesti on mahis päästä läpi. Tai sitten mä oon vaan niin kuin tyhmä. No se on kyllä se totuus.
Okei, sitten meillä on Juho Flow haaste. Alright. Okei, Seppo. Ei, meillä on taas tätä liitämistä. Toi on mun heikkous. Ei ihan mahoton homma taas. Niinku mitä? Ensi kerralla kun teette tasoja, niin tehkää vähemmän näitä liitohommia, kun nää on ihan mahottomia. Oikeesti, please. Siis jotakin mä pyydän. Jos yhden asian voin pyytää, niin se on, että tilatte tämän kanavan. Ja toinen asia on se, että niinku, älkää tehkö näitä liitotasoja oikeesti, please. Voi marjata Marja Piirakka sentään. Oi sieltä, oi vitsi, se oli niin lähellä. Voi marjata pikkarit sentään, kun on niin vaikeeta. Mä jännitän niin paljon mun pakaralihaksi, että tässä ihan kyllä tulee kohta vesivahinko ohi, sitten mennään taas. Ja sitten liidetään, oi rauha. Ja sieltä maali! Okei, no niin. Pääsin sentään läpi. Okei. Oli kyllä aika semmonen ihan hyvä taso. Aika vaikee. Ensi kerralla ehkä vähemmän tämmöstä liitämistä, jos saan pyytää. Please. Sitten meillä on Juho Flow vaikea. Ei, miksi pitää olla vaikea? Miksei voisi olla Juho Flow helppo? Ois vaikka Juho Flow super helppo. Okei, eli tässä on kuulemma niin paljon tavaraa. Tää on niinku raskas peli. Oi mitä ihmettä? Tää on kyllä niinku upein taso, mitä mä oon varmaan ikinä nähnyt. Mitä ihmettä? Mutta tää on kyllä niin pimeä, ettei tässä oikein meinaa nähdä mitään. Vau. Sieltä, okei, rauha. Siis tää on kyllä ihan tajuttoman upea tää taso, mutta niinku ihan sairaan vaikea. Siis mä oon jo tehnyt 100 yritystä tähän tasoon ja mä oon päässyt niinku 2% ehkä eteenpäin. Oi sieltä, no niin, ja nyt päästiin eteenpäin, okei. Mitäs nyt tässä on tekeillä? No niin, sieltä, okei, Okei, päästiin vähän eteenpäin. Nyt vaan mitäs tästä pääsee? Oi, hyvän aika. No niin, sieltä ja sit sieltä, okei. Yes, sieltä kamaa. Mitä ei hyvänä aika? Mitä täällä oikein tapahtuu? Mikä toi risti oikein oli? Miksi se meni väärinpäin? Tää taso on kyllä niinku ihan jostain kauhuleffasta. Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Rauha, okei. Hyvänä aika. Mä yritin 200 kertaa ja pääsin 12%. Siis tää taso on tähän asti ehdottomasti upeamman näköinen. Aika creepy, aika pelottava, mutta niinku visuaalisesti tässä oli kyllä niinku sitä jotain. Ihan sairaan vaikea. Tää on niinku ihan älyttömän vaikea. Ei tätä niinku... Jos te ootte hyviä tässä peleissä, niin menkää ihmeessä kokeilemaan, mutta... Mä oon niinku ihan vaikea. Tää pitäisi olla Juho Flow mahdoton. Extra plus soosikertoimella. Okei, sitten meillä on Joo, hänen taso. Noniin, ja sieltä kuule luiskahtaa ja vau, mitä ihmettä. Oi, hyvänä aika. Taas tätä liitämistä, mutta on taas nätin näköinen taso. Oi, mä pääsin läpi. Oi, mitä Seppoa täällä oikein tapahtuu. Mä oon tässä yllättävän hyvä. Mä oon liekeissä. Noniin, sieltä. Okei. Oi, rauha. Nyt mennään ufolla. Oi, Seppo. Oi, ja sieltä ei maaliviiva. Oi, että. Okei. Wow. Alright. Sekin oli kyllä upea taso. Sitten meillä on taso ja sen nimi on myöskin Juho Flow. Oho, 4 piikki. Oi, mitä ihme. Oi, mitä tää pomppii ympäriinsä? Rauha, mitä? Oi, hyvänä aika. Oi, mitä mä pääsin tänne lattialle. Nonni, oi, hyvänä aika. Ei. Alright, mitä mun pitää tässä oikein tehdä? Mun pitää lentää noitten piikkien läpi. Oi, hyvänä aika. Toi on kyllä tiukka. On kyllä tosi kapea, ei hyvänen päivä sentään. Miten tosta muka pääsee läpi? Miten ihmeessä? Toi on niin tiukka toi väli. Voi pierevät pöksyt sentään, tää on niin mahoton. Oi hyvänen aika. Sieltä, yes! Come on! Olipas vaikea lento, mutta rauha sieltä, vau. Vitsi mikä lento, oi että. No kyllä mä tällekin tykkäyksen annan. Tässä oli kuitenkin semmoista niin kuin hyvää suosista niin kuin jotakin siinä oli. Rauha. Sitten meillä on Juho Flow haaste by Lexa 51. Oispa tää joku helppo. Please, sitä mä pyydän. Ole helppo. Alright, lähdetään katsomaan. Oi, 3 piikkejä heti alkuun. Sieltä. Ja sieltä, oi yes, oi, yes, pääse läpi. Rauha, no niin, kamaa. Skill
beautiful, no kyllä. Olen kyllä taitava, ai että, no tää oli hyvä, tää oli sopivan lyhyt, ai että siitä. Kiitoksia tästä kokemuksesta. Mutta hei, jos huomasitte, tai ette huomannut, varmaan huomasitte, niin tässä on mun uusi toimisto, eikö aika makee? Säädettiin vähän valoja paikalle ja tuolla on kato teidän fanipiirustukset, niin on kyllä aika jees, aika jees. Tosiaan, jos haluatte teidän fanipiirustuksia tänne seinälle, niin tuokaa niitä jossain tapahtumissa. Ja mahdollisimman värikkäitä, niin kato ne kivasti tuolta pomppaa sit tänne näin teidän nähtäville. Okei, mut sitten seuraavana meillä on Juho Flow 67. Alright. 67. Siis milloin tuo juttu kuolee vai kuoleeko koskaan? En tiedä. Oi, hyvää päivää sentään. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mitä ihmet? Oi, sieltä! Ohoho, oli aika lähellä. Siis miten tästä oikein pitäisi päästä läpi? Tää on kyllä taas tosi vaikee. Menkääpä heitä katsojat myös kokeilemaan näitä Juho Flow-tasoja, niin kertokaa sitten mulle kommenteissa, että onko nää niinku teidän mielestä vaikeita vai ei. Sieltä, yes, come on, no niin, alright, mutta hetkinen sitten, ei, pöksyt. Taas tommonen suora lento, oi hyvänä aika, miksi taas näitä suoralentoja? Ettekö te tiedä, että nää on mun painajainen nää suorat lennot? Miten tosta ihminen vois päästä? Jos menen tuota yläkautta, ei sekään onnistu. Tää on vielä pidempi lento kuin siinä aikaisemmassa tasossa. On kyllä soosinen setti, niin soosinen, että nyt kuule se pyörähti kuule sillä tavalla, että joo, erittäin hieno taso. Mä annan tässä kompensaatioksi tykkäyksen, mutta tuo suora lento, niin ei kiitos. Mitä tahansa muuta paitsi suora lentoja, nämä on kyllä mun pahimpia painajaisia. Okei, sitten meillä on Juho Flow Wave haaste by Vilkku 78. Se on melkein kuin 67, mutta ei ihan. Oho, niin tää on sitten tämmönen. Tää on se Wave, se on tämmönen. Okei, oi, mitä mä näin tuolla edessäni? Ei, mikä painajainen tuolla nurkan takana oikein odottaa. Tätäkö te haluatte mulle? Oi, se hirastuu. Kattokaa, mä pääsin sitä läpi. Oi, no niin, sieltä, yes! Ja läpi, come on! Okei, no ei se ollutkaan niin paha. Kyllä mä olisin ton läpässyt varmaan ihan normaali modellakin. Sieltä tykkäystä, ai että. Ja sitten meillä on Juho Flow harjoitus. No tämähän kuulostaa hyvältä. Tämä on kuutio. Painamalla hyppäät, kokeile. No niin, oi että, no tämähän on ihana taso. Hienoa, tämä on lentokone. Painamalla lennät ylös. Jos päästä, niin tiput alas, kokeile itse rauha. Hyvä, haluatko kokeilla suoraa lentoa? Kyllä. Ei, en halua. Haluatko kokeilla suora lentoa? En halua. Kyllä, kiitos. Mahtavaa. Oi että, tämä on pallo. Painamalla vaihdat painovoimaa, kokeile. Joo, uskomatonta. Tämä on Flappy Bird, voit hypätä ilmassa. Tämä on kuin Flappy Bird, kokeile. Oi, hyvänä aika, kun on paljon tekstiä. Taitava, kiitos. Tämä on Wave, kokeile jotakin. Ja täydellistä, kyllä. Tämä on niin kutsuttu ukkeli, kokeile. Sieltä. Oi, Seppo, hienoa. Tämä on Spider, vahva kuin pallo, kokeile. Aha, mainio. Tämä on Swing Land. Ai, mikä tää? Siis mitä ihme? Tää on joku uusi. Ei tätä ollut viimeksi, kun mä pelasin tää peliä. Oi, sieltä. Vitsi, tätä on kyllä vaikea kontrolloida. Vau, oi, että kiitos, oi. Painatku, mun kala jotakin en kerennyt lukemaan, mutta vau, yes, come on, sieltä. Siis tässä oli kyllä hyvä taso. Tässä oli kerta kaikkiaan. Antaisin tälle 2 tykkäystä, jos vaan voisin. Nimittäin tässä opetettiin oikeesti. Mä oikeesti opin tän tason avulla. No niin, ja sitten meillä on Juho Flow-taso. Katsotaan, että mitä meillä on vastassa. Oi, okei, ihan perushyppyjä sieltä. Oi, hyvän aika, toi oli lähellä. Mikä on tuo? Oi, Seppo, ei Seppo ja Seppo. Se on taas tommonen suora lento. Oi, apua. Alright, kyllä nyt lähtee. Oi, ehkä ei sittenkään. Tää on kyllä niin vaikea taas, että okei. Ehkä me uskotaan tää. Tää oli hieno taso, oikein hieno taso. Tykkäys ja sitten moi. Okei, sitten meillä on Juho Flow, Juho Muna. Ei apua, pai iso hylje 3. Juho Muna. Hyvänä aika. Oi, että tuo teksti vielä liikkuu tossa kauniisti mukana. Oi, se oli siinä. Oi, että... nonni, se oli kyllä... Sitten meillä on Juho Flow Tutorial, Konkko 123. Tässä sulle tutorial Juho Flow. Jump, jump. Good, now chip, hold. Okei, aika moinen nousu tossa. Sieltä, ja release, kyllä. Good, now ball, click.
Good now, UFO. Klik, klik. Se ei sanonut, että mun pitää painaa monta kertaa. No niin, sitten klikkaa paljon. Oi, ja sieltä luiskahti good now, wave, hold up, go down. Oi, vitsi, toi wave on mun painajainen. No niin, sieltä ylös, alas, ja sitten good job now, robot, jump, hold. Good now, spider, klik, klik. Clock ja clock, good now swing, click up, oi, now click down, spam, mä alan tajumaan, now you are the best player in the world, pistä laikki. No kyllä, ai että, okei, nyt mä tajusin miten toi pallo oikein toimii, no tää oli kyllä hyvä. Tää oli oikeesti opettavainen taso. Kyllä, tykkäystä sieltä luiskahtaa kuulee, niin kuin luiskahtaa tälle videollekin, eiks niin? UFO testi copy 8 watt speed 8, alright. Mitä mä oikein näen? Mitä? Siis onks tää joku Geometry Dash taso? Sitä näyttää ihan joltain eri peliltä. Okei, mä voin vaihtaa noita otuksia. Mitä mun pitää tässä niinku oikein tehdä? Mä painan niinku space-painiketta ja se vaihtaa noitten ylhäällä olevien juttujen välissä. Mutta ainoa mitä mä voin tehdä on liikutella mun nuolta tossa niinku ylhäällä. Mutta niinku tässä varmasti pitäisi olla siis joku niinku logiikkakin. Tuolla on oikein niinku tämmönen pistetaulukko. Niin jotenkin mä mun piti painaa pitkään. No niin, no sehän selittääkin. Ja rauha kun mä menee hyvin. Okei, no niin, siitähän mä saan aika hyvät pisteet. Okei. Mitäs nyt oikein tapahtuu? Tää sanoo, että mä saan tosta ikonista 710 000 pistettä. Mä en voi niinku tehdä mitään. Okei, voin! Kokeilla sitten vaikka tätä robottia. No tää on aika helppo. Mitä? Mä vaan juoksen näistä läpi. Niin. Kato miten hyvä mä oon! Eiku, niin se antaa kato arvosanan, että niinku osuinko mä noihin piikkeihin vai en. That was easy. Okei, nyt tää jumittu taas tähän. Siis tässä on ihan sairaan kiinnostava niinku konsepti ja niinku tämmönen niinku oikeesti niinku todella yllättävä juttu. Ainut ongelma tässä, että tää vaan jumittuu tähän niinku tähän näyttöön niinku ihan ikuisiksi ajoiksi. Nyt mä saan tosta ikonista 99 miljoonaa pistettä ja mun joku total accuracy on 3 550 000%. No sehän on aika hyvä. Ei Seppo niinku. Tää nyt ei toiminut, mut siis no tässä lukeekin, että testi. Siis tässä on potentiaali kyllä niinku ihan mihin tahansa. Tää on ihan huikee niinku siisti taso. Tällä ehdottomasti tykkäys, mutta niinku tää vaatii ehkä vähän vaan fiksiä. Mutta tässä on siis niinku, tässä on sitä jotakin. UFO ja Samuli, ohi! Samuli on mun toinen nimi. Ja se oli myös mun hahmon nimi siinä UFO koulusarjassa. Se on muuten ihan eeppinen leffa. Kannattaa käydä katsoa se video, jos et vielä on nähnyt. Mutta katsotaan, että mitä tää taso pitää sisällään. Okei. UFO, okei, sieltä Samuli on GOAT. Oi, no niin, sieltä, no sehän oli oikein pirtsakka kiva leveli. Ja kyllä, UFO on GOAT, eiku Samuli on GOAT. Kiitos. Oi, että. Sitten meillä on UFO shokki. Mä en oo kyllä varma, että haluanko mä shokkiin. Oho, tässä on vaan yksi piikki. Mitä? Mitä tässä tapahtuu? Häh? Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Mitä täällä tapahtuu? Mitä mä oikein katon? Miten tää on tehty? Miten tämmönen leffa on pystytty tekemään tähän peliin? Oi rauha, error something went. Oi ei se ole loppunutkaan vielä. Oi mitä rauha? Rauha, mitä ihmettä? Mulla ja äänenkin menee. Mitä? Oi nyt tuli lava. Oi vitsi mun kurkkuun sattuu. Oi että miten mahtavaa. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mitä mä oikein näen? Oi että pakko ottaa vähän vesihuikkaa. Oi mitä nyt? Oikein nyt tää rupes raivoamaan tässä ihan huolella. Siis mitä? Siis miten Geometry Dash voi tehdä tämmösen leffan? Siis mä oon ihan kuutamalla. Onko se niinku, vaatiiks tämmösen teko niinku jotain niinku tuhansia tunteja työtä vai onko tää niinku ihan helppo homma? Mä oon niinku ihan kujalla. Kertokaa te kommenteissa.
Mutta on kyllä, tässä on selvästi siis joku tämmönen eeppinen tarina menossa. Oi nyt se yrittää kurottaa oi että pakene kuutio, pakene, sä selvit kyllä sieltä, mene sinne vapauteen ja sieltä, hyvä! Race good. No niin, no se on kyllä mitä mulle käy joka kerta kun tätä peliä pelaan. Oi että tää oli kyllä aivan ehdoton kruunu tälle koko videolle. Siis wow. Alias 57 siis oi että mikä täydellinen leffa. No mutta hei semmoista settiä tällä kertaa. Kiitoksia kun katsoit tämän videon. Jos haluatte lisää videoita missä on pelaan teidän katsojien tekemiä tasoja, niin tehkää ihmeessä uusia tasoja. Kirjoittakaa otsikkoon jotakin Juho Flow, niin mä löydän ne. Ai että. Mut kiitoksia kun katsoit tämän videon. Me nähdään seuraava videon parissa. Nyt se on moi moi!